No niin. Nyt olisi tarjolla Kurrea vastaan. Tai Kurraa. Ei Kurre, Kurraa. Vähän lyhyempi hiuksinen tuomari kuin eilen. Eilen sillä tuomarilla oli melkein perseeseen asti hiukset. Tää oli jo ihan siistimän näköinen tää kaveri. Jaha, tässä tulee nää. Katsotaan. Semmonen haukan silmä on kyllä muutamalla kaverilla täällä nyt jo. Aha, sieltä tulee jo. Tau. Tolleen. Pikku hiljaa hei. Jaha, löytyykö maila? Joo. Hyvä. Mä vihasen näköisiä jätkiä, kato näin. Näin tota lauantai-iltana. No, Juuna tänne ei jaksanut, ei. Muutamat kaverit, sulla on avain. Onko täällä lisää porukkaa? No ei, joo. No en mä jaksa nyt siivoa. No niin, sit lähdetään pelaamaan. Pappa ottaa muutama haukka pizzaa. Sanoisin, että jättekot. Joo, no, eikö saa mennä vielä? Ihmeen meno. No nyt saa aika mennä. Pappa tykkää tästä. Tämä on tämmönen lihaisa pizza. Ai niin, mun pitää viedä kamera tonne toiselle puolelle. Kyllä oli hyvä pizza. Pappa tykkäs. Mä menen ottaa kulauksen kokista vielä, niin kun mä menen tonne kauas. Näin. Mun salakätkö. Siitä teille, hyvät ihmiset. OKK kotiottelu ja vastustajana Kurra Klaukkala. Ja nyt ihan väärin muista. Noin. Se olisi matsin alkuun. Hetki vain enää. Joo, käydään heittää tuo kamera tonne yläilmoille. Saadaan matsi videolle. Kato. No, jos on paskanen toi, niin eihän siitä. No niin, pannaan tota kamera. Se oli Justuksen isä Juan. Nyt etitään tästä taas semmonen. Joo, ei vittu, nää on niin huonoja nää. Pannaan se tohon. Siinä. Ei, älä mene kiinni. Noin, hyvä. Tossa. Siinä olis. Siinä. Saadaan ainakin maalit. Vaihtuu. Se tulee sitten tohon. Tää on viimeinen paikka. No nyt, hyvät ihmiset, niin nyt ei enää vaihdella. Muuten te menette ihan sekaisin siellä ruudun ääressä. Noin. Ja sitten noin. Todi. Toi sitten niinku eka erä. Mitä kello on? Lauantai ilta 17.50 suunnilleen. 5 minuuttia, niin me johdetaan. Eiks vaan?
Thank you.
Oma äijät meidän päivä. Vittu, meillä on vajaa koko ajan. Mä oon mennä tänne korokkeelle katsoa. Mennä. Ai vitsi! Oliko hieno maali se? Poika siellä lämmäinen. Näin se on.